Hei jätkät, tulkaa tänne katsomaan! Mihin vittuun kaikki lähti? Hei perkele, ottakaa muakin! Mikä vittu täällä haisee? No mulla tuli vähän äsken housuun. Ai saatana mun selkä! Vittu mä lasken alleni kohta! Mä tiedän mä pissapaikan! Ai missä mun pitää päästä äkkiä sinne! Hei! Vittu mä jaksa huutaa. Kusettaa vaan niin ankarasti. No kuse sinne pussiin! Vittu mä pukeun tän! Tuonne niin mennään etsii sulle kusipaikkaa. Vittu kun mua kusettaa. Kusettaa niin perkelisti. Kyllä kusettaa! Mikä vittu tuolla on? Kattokaa luuranko! Puuva luuranko! Hei kaveri, kattokaa, mä oon täällä! Miten vittua sä siellä teet? Oi vittu, se on ihan just sä! Kato nyt, kypärää kaikki! Hei, tuolla se on! Oi jumalista, mä kusin paljon! Keinonen vapautuu raudoistaan. Tuomiopäivä on tuomiopäivä. On Keinosen nimipäivä.